Tallille tuli hankittua kahvinkeitin viimeinkin, ihan semmonen halppis vaan, ja no itse asiassa mä en oo mikään kauhea kahvin ystävä, en kauheasti kahvia juo, mutta ajattelin, että vaihtelu virkistää. Tämän päivän videot alkaa olemaan purkissa ja mä lähden tästä nyt möksälle. Ja tosiaankin mä oon täällä veljen Mikralla liikenteessä ja missä taskussa mulla on avaimet. Täällä näin. Katsotaan saadaanko sieltä oven lukko auki, se on vähän temppuilun välillä. Eli tästä päästään nyt sisälle. Olisi tartuttu seuraavaksi vaan mökille nipponilla suunnata. Laitetaan avain vaan virtalukkoon ja laitetaan auto käyntiin. Ja katsotaan, siellä taitaakin vaihe olla ja tuvas pistetään ykkönen tosta. Ja vähän kaasua ja kytkintää lähdetään liikkeelle. Mökille tuli kuulkaa selvittyä ja mikä tuo vähän katolla tuntuisi joku koliseva. Laitetaan taas nipponi nätisti tänne vaan parkkiin. Eli sitten vaan täältä jotenkin avaimet irti otetaan ne talteen, että ei lähde nipponi teille tuntemattomille. Ja oi vitsi, siinä on hieno kelkka muuten. Ja otetaan sitten täältä vaan tää meidän kahvimuki vaan mukaan, että näillä mennään. Se oli tällainen päivä. Hyvin on tullut videoita kuvattua, niin niitä varmaan pomahtelee pikkuhiljaa sitten kanavalle. Eli palataan taas jokin päivä asiaan.